Ida. Me päätettiin tehdä tämmönen video Jutska Hutsa, koska meillä ei ole muuta tekemistä ja laitettiin vaan huvivuoksi. Ja sun nimesi on? Minun nimi on Evelina Maisa, ei siis Maisa Evelina. Ja mä oon Heta. Ja mä olen 11. Ja mä oon 10. Ja sä täytät tänä vuonna 11. Ja me päätettiin tehdä tämmönen aloitusvlogi-tyyppinen juttu. Mutta siis meillä ei ole mitään tekemistä. Me täällä varmaan riehutaan kohta varmaan. Ja... Okei. Nyt... Nyt kato. Hieno juttu. Elikkä siis... Niin. Ei meillä ole mitään sanottavaa. No vaikka, että mun lempiväri on yksisarvinen. Eikö siis? Mun lempiväri on violetti, musta, valkoinen ja sateenkaariväri sininen. Ja Hetan lempiväri on tällainen sininen. Ja kesäloma alkaa. Bileet. Ja me tykätään molemmat hepoista ja hälyttämättä. Ja koirista. Niin koilista. Ihania koilia. Oo. Ei muista videota. Din. Ja keksi, laittakaa tuohon alas kommentteja, minkälaisia videoita haluatte. Haluatteko tämmöisiä riehmusvideoita vai haluatteko tämmöisiä maideita vai haluatteko tämmöisiä Ote-Jutska-videoita ja tässä meidän takana on koulu. Meidän koulu, missä me nyt... Niin. Ja mä olen yksisarvispäällikkö ja hän on Aasi. Ja mähän on siis... Se on meidän mielikuvitus. Mä oon Aasi. Eiks mä oon Aasi? Siis mä oon yksisarvinen ja mä oon meidän kaikkien luokkalaisten, että mä oon nimennyt. Niin... Kaikista. Tutit. Niin mä hyväksyn kaikki. Ja kerro sun sisarukset. Niin, mulla on 4 sisarusta, mutta en kerro nimiä. Ja meillä on Irmeli koira ja mä rakastan sitä yli kaiken. Meillä on... Otapas, mitä nyt laskea. Mulla on 5 sisarusta ja 1 koira. Niin. Ja äiti ja isi on yhdessä. Ja meidän äiti ja iskä on eronnut. Ja... Niin. Bileet. Ei sitten. Ja... Näin. Ja mä oon 160 pitkä, että ja mä oon 140. Niin. Täällä. Mikäs täällä? Mä oon koko ajan hirveän kyykyssä. Ja... Okei, tää video oli varmaan tässä, vai mitä Heta? Joo. Eli jos tykkäsitte tästä hienosta riemusvideosta, niin painakaa peukku ylös ja tilatkaa meidän kanava ja sitä rataa. Ja sitten se on sitten ensi videoon sitten, että ciao vaan.